Uskovien keskuudessa puhutaan aika ajoin tämmöisestä termistä kuin herätys. Raamattuhan ei tunne sanaa herätys, mutta sanotaan, että viitteitä heräämiseen liittyen ja herätykseen liittyen sieltä löytyy. Kun me puhutaan herätyksestä, niin voisi sanoa, että herätys koskettaa ennen kaikkea uskovaisia ihmisiä. Siis niitä ihmisiä, jotka on tullut uskoon Jeesukseen, kerran saanut palaa Jumalan tulesta, olla innokkaasti mukana Jumalan valtakunnan työstä, mutta jostain syystä on käynyt semmoinen hengellinen taantuminen. Apatia on ottanut sisäisen maailman vallan ja tuntuu, että asiat ei kiinnosta. Ja nyt tämä joukko pitäisi saada herätettyä, ymmärtämään ja näkemään se tila, missä kulloinkin eletään. Toisaalta myös, kun puhutaan herätyksestä ja heräämisestä, niin se voi koskettaa myöskin uskomattomia ihmisiä. Puhutaan hengellisestä heräämisestä. Ihmistä alkaa kiinnostaa hengelliset asiat. Hän alkaa miettimään, että mikä elämän tarkoitus on, onko kuoleman jälkeistä elämää. Ja kysymykset alkaa liittymään siihen, että miten mä koen olevani syntinen ihminen, miten Jumala suhtautuu minuun. Mutta mä haluan tänään keskittää enemmän meidän katselukannan tässä herätyksessä ja tässä puheessa ennen kaikkea siihen, voisiko sanoa herätyksen raamatullisiin merkkeihin. Niin kuin sanoin, tätä herätyssanaa ei sinällään löydy Raamatusta, mutta me nähdään, että Raamatun aikaan on ollut liikehdintöjä, joista voidaan käyttää tämmöistä merkitystä kuin herätys. Jos on täysin rehellinen, niin voin sanoa tällä tavalla, että mä oon näkemässä pieniä semmoisia toivon pilkahduksia Suomen hengellisessä kentässä. Oon nähnyt sen, että uskovien keskuudessa on tapahtunut jotain semmoista, joka täyttää sen, voisiko sanoa, herätyksen ikään kuin merkin, kun siitä puhutaan. En tarkoita sitä, että siellä missä on valtavasti ihmisiä, valtavaa kuohuntaa, väristyksiä, fiiliksiä, niin ei se ole vielä herätystä. Herätyksellä on Raamatun mukaan selkeät merkit, joista voidaan havaita sen asian todellisuus. Ja niin kuin sanoin, kun me puhutaan herätyksestä, niin herätyksen kosketuspinta ensimmäisenä on jo olemassa olevat Jumalan lapset. Herätys lähtee siitä tarpeesta, jonka Pyhä Henki synnyttää. Se ei ole ihmisten keksintö, vaan se on ennen kaikkea Jumalan keksintö, Jumalan ilmestyminen kansansa keskuudessa. Ensimmäinen Pietarin kirje luku 4 jae 17 sanoo, sillä aika on tuomion alkaa Jumalan huoneesta. Mutta jos se alkaa ensiksi meistä, niin mikä on niiden loppu, jotka eivät ole Jumalan evankeliumille kuuliaiset? Herätys on yksinkertaisuudessaan sitä, että Jumalan henki vuodattaa suurten joukkojen ylle synnintunnon aallon, tukkii laittomuuden lähteet, täyttää seurakunnat ja antaa vanhurskauden arvojen tuntua koko kansakunnassa. Se on todellista Jumalan liikehdintää ja se luo hengellisen perusta Jumalan siunauksille tulevia sukupolvia varten. Tänään Jumalan kansan keskuudessa on äärettömän kipeä tarve saada kokea Jumalan ilmestyminen. Läpi Raamatun Jumalan tapa on ollut toimia omiensa keskellä niin, että ennen tämmöistä hengellistä liikehdintää Jumalan kansan keskuudessa on tapahtunut moraalinen romahdus. Yhteiskuntaelämän keskellä on tapahtunut tosi voimakas moraalinen romahdus. Seurakunta on menettänyt kosketuksen Pyhään Henkeen. Seurakunnan keskeltä Pyhän Hengen toiminta on kaikonnut. Ja sen seurauksena kuitenkin Jumala henki on ikään kuin viime metreillä antanut uskovien sydämeen tilan, jossa he näkee, kuinka paljon me ollaan menetetty. Usein myös seurakunnan keskelle on pesiytynyt monenlaisia syntitottumuksia ja Kristus on jäänyt seurakunnan ulkopuolelle. Ilmestyskirjassa luvussa 3 jakeessa 17 kerrotaan Laodikean seurakunnasta. Tämä oli seurakunta, joka oli kerran saanut elää elämää, jossa Kristus oli ollut todella todellisena seurakuntaelämän keskellä. Mutta vuosien saatossa oli tapahtunut asioita. Oli tehty kompromisseja maailman suhteen, oli tehty kompromisseja synnin suhteen ja kaiken sen keskellä Kristus oli jäänyt seurakunnan ulkopuolelle. Seurakunta kyllä teki asioita omasta mielestään täysin oikein.
Seurakunnassa toiminta pyöri ihan normaalilla tavalla. Siellä ehkä ylistettiin edelleen Herraa, siellä rukoiltiin Herraa, mutta Jumalan katselukanta seurakuntaelämää oli se, että Kristus oli seurakunnan ulkopuolella. Tästä seurakunnasta sanotaan, sillä sinä sanot, minä olen rikas. Minä olen rikastunut enkä mitään tarvitse. Oli siis saavutettu ihmisten silmissä jotain sellaista, jota ihmiset ehkä arvosti. Oli saavutettu salonkikelpoisuus. Oltiin ehkä todettu, että nyt tämä seurakunta on ulkoisesti juuri sellainen seurakunta, kuin sen pitää olla. Mutta Jumala sanoi, etkö tiedä, että juuri sinä olet viheliäinen, kurja, köyhä, sokea ja alaston. Minä neuvon sinua ostamaan minulta kultaa tulessa puhdistettua, että rikastuisit ja valkeat vaatteet, että niihin pukeutuisit, eikä alastomuutesi häpeä näkyisi. Ja silmävoidetta voidellaksesi silmäsi, että näkisit kaikkia niitä, joita minä pidän rakkaina. Minä nuhtelen ja kuritan, ahkeroitse siis ja tee parannus. Katso, minä seison ovella ja kolkutan, jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, niin minä käyn hänen tykönsä sisälle ja aterioitsen hänen kanssaan ja hän minun kanssaan. Eli tämä seurakunta oli menettänyt Kristuksen. Ja mun mielestä tässä on semmoinen kuva seurakunnasta, joka tarvii kipeästi Jumalan antamaa herätystä. Sitä liikehdintää, että nämä uskovat, jotka on tämmöisen laodikealaisen seurakunnan, voisiko vaikutuksen alla, on ehkä käynyt niin, että synti on pesiytynyt. Sen seurakunnan keskellä toiminta on korvannut Kristuksen elävän läsnäolon. Joutuu näkemään sen tilan, missä seurakunta tuossa hetkessä on. Ja kun ajattelen omaa elämää, ajattelen Suomenkin hengellistä kenttää, niin uskon, että joka liikkeessä, joka seurakunnassa, kirkossa, me nähdään se todellisuus, että me ollaan menetetty Jumalan kasvojen edessä jotain todellista. Me nähdään, kuinka yhteiskunnassa monet vanhurskaat arvot romahtaa. Me nähdään, kuinka Jumalan sanaa halveksitaan, kuinka sitä poljetaan lokaa, sille ei anneta minkäänlaista arvostusta enää. Ja tämä pitäisi synnyttää meissä Jumalan kansana syvän tarpeen. Syvän tarpeen huomata se, että Jumala, me tarvitsemme sinun ilmestymistä. On sanottu, että herätys on Jumalan keino lopettaa hengellinen apatia, välinpitämättömyys ja tappiollisuus, sytyttää seurakunnassa hengenpalo, saada ihmiset tulemaan Jeesuksen luo ja muuttaa kansakuntien moraalia. Tätä me, ystävät, jos rehellisiä ollaan, kipeästi tarvitaan. Raamatussa kerrotaan kuningas Joosiasta, joka oli aikanaan Juudan kansan kuningas. Ja hänen aikanaan Juudaan tuli tämmöinen hengellinen herätyksen aika. Hän tuli valtaan 8-vuotiaana isänsä Amnonin kuoltua. Joosia oli kaikella tavalla hyvä mies, joka uudisti Juudan kansan radikaaleilla uudistuksilla. Hänen isänsä Aamon oli ollut Raamatun mukaan kelvoton mies yhtä lailla kuin hänen isänsä Manasse. Molemmat oli omilla valinnoillaan ja toimillaan ajanut Juudan kansaa todella voimakkaaseen luopumukseen. Mutta nyt kun Aamon oli kuollut ja Joosia astui valtaan 8-vuotiaana, niin noin 8 vuotta meni tästä valtaa astumisesta, kun Raamattu kertoi, että hän alkoi etsimään Herraa omassa sydämessään. Ja hän alkoi rukoilemaan, pyytämään, että Jumala ilmesty, tee tekoja niin kuin joskus menneinä vuosikymmeninä. Tulee puuttumaan tämän kansan kohtaloihin. Ja sen seurauksena hän joutui radikaalilla tavalla alkaa uudistamaan kansan Jumalan palvelusta. Raamatussa kerrotaan, että ensin uhrikukkulat poistettiin, Jumalan kuvat hävitettiin, Baalin alttarit poistettiin ja niin edespäin. Ajattelen, että tuon kansan keskuudessa, joka omasta mielestään palveli koko sydämellään Jumalaa, oli ajautunut siihen tilanteeseen, että siellä oli epäjumalien uhrikukkuloita, saatoit palvella taivaan Jumalaa sydämestään Jerusalemissa, mutta samaan hengenvetoon sinä kumarsit Baalia ja pidit myös Baalia todellisena Jumalana. No tästä uudistuksesta meni noin 10 vuotta eteenpäin, kun tapahtui jotain poikkeuksellisen radikaalia. Joosia 26-vuotiaana löytää lainikirjan, joka oli jostain syystä piilotettu vuosikymmenten ajaksi.
Ja tätä lain kirjaa alettiin lukemaan, sitä alettiin tutkimaan. Sieltä löydettiin todennäköisesti, tämä kirja siis oli 5. Mooseksen kirja, ja siellä muisteltiin sitä tilannetta, jossa Jumala antaa kansalleen valinnan. Valitse joko elämäntie tai tottelemattomuuden ja kirouksen tie. Ja nyt kansahan oli lähtenyt Manassen jälkeen tälle tottelemattomuuden ja kirouksen tielle. Ja kun Joosia löytää tämän lain kirjan, hän alkaa uudistamaan myöskin saarnalla kansan hengellistä todellisuutta. Samoihin aikoihin profeetta Jeremia oli noussut kansan keskuudessa ja alkanut saarnaamaan voimakkaasti parannusta ja uudistusta. Ja kun tämä herätys tuli, niin tämä herätys jäi hyvin paikalliseksi ja lyhytaikaiseksi, koska kansa odotti täysin toisenlaista herätystä. Ehkä heillä oli sydämessä odotus, että me halutaan herätys, joka perustuu armon ja rakkauden sanoihin. Ja kun mä ajattelen tuota herätyksen aikaa, mikä Juunan kansaa kohtasi, niin mun mielestä siinä liikehdinnässä on määrättyjä merkkejä, jotka usein liittyy ja niiden pitäisi liittyä raamatulliseen herätykseen. Meistä jokainen varmaan tietää sen, että Pyhä Henki, hän on herätyksen henki. Ja kun hän toimii, niin hänen toimialansa on määrätyllä tavalla raamatusta nousevan ohjeistuksen kaltainen. Ja kun Pyhä Henki tulee seurakunnan keskelle ja hän alkaa uudistaa seurakuntaa, niin Raamattu sanoo, että kun Pyhä Henki tulee, näyttää hän maailmalle todeksi synnin vanhurskauden ja tuomion. Ja läpi historian, kun Jumalan henki on se toiminut maailman keskellä tai seurakunnan keskellä, niin se on paljastanut synnin. Niin kuin Joosien aikana tämä lain kirja oli unohduksissa 75 vuotta, Manassen päivistä Joosian päiviin. Ja nyt kun tämä lain kirja löydettiin ja sitä alettiin saarnaamaan, niin kansan keskuudessa syntyi vastareaktio. Tuo on liian radikaalia, mitä Joosia meille puhuu. Ja kuitenkin kaiken sen keskellä me luetaan tänä päivänä Raamatusta, että se oli ehdottomasti Jumalan tahto kansansa kohtaan. Ja herätyksen ja tämmöisen liikehdinnän ehdottomasti tärkein elementti on synnintunto. Mä oon näinä viimeisinä päivinä yhä enemmän vakuuttuneempi siitä, että synnintunto on kaikkein keskeisin elementti herätyksessä. Voiko olla todellista herätystä ilman synnintuntoa? Ei mun mielestä. Jos Jumala ilmestyy kansan keskellä, niin hän ilmestyy siellä aina pyhänä Jumalana. Jos kääntymys ei perustu syntiin, synnintuntoon, on tosi suuri vaara, että ihminen koetuksen keskellä lankeaa pois, koska perusta uskoon tulolle on ollut täysin väärä. Ja kun Pyhä Henki saa paljastaa synnin, niin se nähdään silloin hirvittävänä ja kauhistuttavana asiana Jumalan kasvojen edessä. Saattaa olla, että todella pienikin synti Jumalan pyhyyden alla vapisuttaa ihmistä niin, että ihminen tietää sanoa, että minä hukun. Tämä asia on niin vakava Jumalan kasvojen edessä. Muistat, kuinka Jesaja siellä Jesajan kirjan luvussa 6, aikaisemmissa luvussa hän oli saarnannut kansaa kohtaa, voi heitä, kun he tekevät näitä asioita. Mutta 6. luvussa hän yhtäkkiä Jumalan temppelissä kohtaa Jumalan pyhyyden. Ja hän kokee, että voi kauhistus, minulla on saastaiset huulet. Hän ymmärtää, että minä hukun, sillä mun huulet on saastaiset. Ja se Jumalan pyhyys oli niin käsittämätön siellä temppelissä. Ja Jesajahan oli tuossa vaiheessa ollut jo pitkään Jumalan valtakunnan työssä, mutta tapahtui uudistuminen temppelissä. Se muutti hänen palvelutyön suuntaa, kun hän sai kosketuksen Jumalan pyhyydestä. Raamattu kertoo apostolien teoissa, kuinka herätyksen roihutessa Jumalan pyhyys ja läsnäolo oli todella voimakkaasti esillä alkuseurakunnan elämässä. Kansa näki ja aisti, että tuossa joukossa oli jotain täysin poikkeavaa. Jotain sellaista, jota temppeli Jumalan palveluksissa ei koskaan oltu havaittu. Ja se oli juuri tämä Jumalan pyhyys. Eräs lähetystyöntekijä kertoo Korean herätyksestä. Rukouksien jatkuessa kuulijoiden ylle laskeutui raskas synnintunto. Salin laidalla joku alkoi itkeä ja pian kaikki muutkin itkivät. Mies toisensa jälkeen nousi tunnustamaan syntejään, murtui itkien, heittäytyi maahan, takoi lattiaa nyrkeillään synnintuskassa.
Kaikki saivat nähdä tämän Jumalan työn, joka sai aikaan ensin synnin tuntoa, sitten suurta rauhaa ja anteeksiantamisen iloa. Ystävät, joko synti tai Jeesus. Jos synti pääsee peseytymään seurakuntaa, Jeesus joutuu jossain vaiheessa astelemaan seurakunnasta ulos. Apostolien tekojen luvussa 5 kerrotaan Ananiasta ja Safirasta, kuinka he koitti tuoda synnin seurakunnan keskelle. Mutta Jumalan pyhyys oli niin konkreettinen siellä, että nämä kaksi synnin harjoittajaa kuoli seurakuntaelämän keskelle. Jos synti olisi tullut sinne, niin todennäköistä olisi, että Jumalan läsnäolo olisi vähentynyt seurakunnan keskeltä pois. Siksi kun me puhutaan herätyksestä, herätyksessä synti pitää laittaa aina pois. Edesmennyt herätyksen mies sanoi näin: herätys tuo ihmisille heidän koko olemukseensa valtavan erityisen tunteen Jumalan majesteettista valtasuuruudesta ja pyhyydestä. Ja eikö ole totta, kun me kysymme tänään, että kuka todella tarvii Kristusta? Se ihminen, joka tietää ja tiedostaa oman syntisyytensä. Sitä, joka tiedostaa olevansa hukkumassa, ymmärtää, että minun paikkani on helvetissä syntieni tähden. Monissa tapauksissa juuri tämä kääntymyksen syvyys on suorassa suhteessa siihen, miten suurta synnintuntoa ihminen on kokenut ennen uskoon tuloa. Jos sä tulet pinnallisesti uudistukseenkin, niin aika pinnalliseksi se uudistuminen jää. Ja samalla tavalla, jos ihminen tulee uskoon vääristä motiveista, niin ei se uskoon tulo tule useinkaan kestämään. Ellei siihen alkuvaiheeseen sitten tule voimakasta synnin tuntoa. Todellisessa herätyksessä, mikä on Jumalan hengen vaikuttama, siellä saarnataan syntiä vastaan ja puhutaan myöskin tulevasta tuomiosta. Läpi Raamatun, kun luet näistä liikehdinnöistä, siellä on uskallettu puuttua kansakunnan syntiin. Siellä ollaan uskallettu puhua siitä tuomiosta, mikä tulee kerran kohtaamaan koko ihmiskuntaa. Ja kun Jumalan henki alkaa uudistamaan Jumalan kansaa, Pyhä Henki alkaa käyttämään tässä uudistusprosessissa Jumalan sanan miekkaa. Me eletään tänään ajassa, missä monet Raamatun totuudet, monet uskovia velvoittavat Jumalan käskyt on unohdettu. Ja tänään kun joku niistä asioista saarnaa, niin tälle ihmiselle ollaan suruttamatta lyömässä lakihenkisen, fanaattisen ihmisen leima. Ja kuitenkin usein nämä asiat on ihan Uuden testamentin Jeesuksen oppia, Jeesuksen ohjeita elämästä ja siitä, kuinka ihminen elää ja kuinka ihmisen tulisi elää pyhää elämää. Jeremia 23:15 kuvaa tätä Joosia-aikaista liikehdintää. Sen tähden näin sanoo Herra Sebaot profeetoista: katso, minä syötän heille koiruohoa ja juotan heille myrkkyvettä, sillä Jerusalemin profeetoista jumalattomuus on levinnyt koko maahan. Mä haluan puhua meistä puhujista, julistajista. Mä tiedän, että meillä on äärettömän suuri vastuu. Omassa elämässä kannan suurta kipua siitä, että voisin puhua sen, mitä Jumala haluaa kulloinkin Jumalan kansalle puhuttavaksi. Ja mä oon miettinyt tätä, että kuinka paljon minä kuulen tänään puhuttavan synnistä, synnin kauheudesta, sen asian vakavuudesta ja siitä tuomiosta, joka kohtaa synnin harjoittajia. Mä tiedän sen, että harva puhuu näistä. Ja yksi syy tähän kaikkeen on se, että kun näistä asioista puhutaan, puhuja ei ole silloin kansan suosiossa. Ajattele profeetta Jeremiaa. Hänellä oli ehdottomasti sanoma Jumalan sydämeltä, mutta Jeremian kirja piirtää kuvan, että koko kansa ei halunnut ottaa tuon miehen sanomaa vastaan. Se oli vanha sanoma, mutta se oli edelleen sanoma Jumalan sydämeltä. Läpi historian herätyksen yhtenä merkkinä ja uudistuksen välineenä on ollut saarnata kaikkea jumalattomuutta vastaan. Jos me puhutaan edesmenneistä herätyksen miehistä, John Wesleystä, Charles Finneystä, Jonathan Edwardsista ja kumppaneista, heillä oli rohkeus saarnata Jumalan sanan koko totuutta. Ja he tiesi sen, että he joutuu maksamaan siitä kutsumuksesta hintaa. He joutuu saamaan ihmisen vihat niskoille, mutta he tiesi, että ilman rohkeata Jumalan sanan saarnaamista
he ei tule näkemään minkäänlaista hedelmää, mitä Jumala oli ajatellut kansan keskuudessa antaa. Muista, että tänään Jumalan sanan pitäisi olla kaksiteräinen miekka, joka uppoaa kuulijoiden sydämiin. Se on asia, joka paljastaa sydämestä kaiken vääryyden, mutta samalla tuo kaksiteräinen miekka tuo avun Jumalan maailmoista niihin elämän ongelmiin. Jos siellä on syntiä, tuon kaksiteräinen miekka paljastaa synnin, mutta kaksiteräinen miekka tuo myös tietoisuuden Jumalan ihmeellisestä armosta. Jeremia joutui saarnaamaan kansan keskuudessa varkauksista. Siellä varastettiin ihmisiä, siellä tapettiin, siellä rikottiin aviot, siellä vannottiin väärin, siellä poltettiin uhreja Baalille, seurattiin vieraita jumalia. Mä joudun kysymään tänään, ystävät, onko mitään uutta auringon alla? Ei ole. On aviorikoksia, on huorintekoja, on abortteja, on tappamisia, on varkauksia, on pahan puhumista, on epäjumalan palvelusta, on jopa hengellistä haureutta eli uskottomuutta Jumalaa kohtaan. Ja kun ystävät, Jumala alkaa uudistamaan seurakuntaansa ja kun synti paljastetaan, niin silloin on myöskin tarjolla voima vapautumiseen. Ja se voima tapahtuu ja se vapautuminen Jumalan armon avulla. Eräs veli sanoi, että herätyksen tullessa hänen saarnansa muuttuivat radikaalisesti voimakkaampaan suuntaan. Hän olisi halunnut rohkaista ja lohduttaa ihmisiä, mutta ilmapiiri tempasi hänet niin mukaan, että hetken kuluttua hän kuuli itsensä saarnaavan synnistä ja tuomiosta. Ja hän sanoi tällä tavalla, että tällä sanomalla ihmiset pääsi todellisuudessa Kristuksen armon piiriin. He sai kosketuksen tästä verisestä vapahtajasta, joka oli Kolkata ristillä kuollut. Monet sieluhoidettavat ihmiset ymmärsi, että heidän elämässä olikin asioita, jotka aiheutti sielunhoidollisia ongelmia, koska he ei ollut tehnyt parannusta niistä asioista. Ymmärrän totta kai sen, että seurakunnan joka julistus ei voi olla tämmöistä. Tarvitaan rohkaisua, kehoitusta, lohdutusta, mutta tänä päivänä me ollaan kipeästi herättelyn tarpeessa. Me ollaan sen tarpeessa, että meidät herätetään synnin unesta näkemään todellinen tila. Jos me ollaan rehellisiä omassa sydämessä, me tiedetään kipeästi se, että ei tämä Suomen kristillisyys ole sitä, mitä Jumala voisi parhaimmillaan antaa. Ei totisesti ole. Mutta me samalla tiedetään, että meidän uskovienkin elämässä on asioita, jotka pitäisi laittaa pois. Rukoilla, että sinä, Herra, tule meidän keskuuteen ja paljasta meidän sydämemme. Anna meille se armo vielä uudistaa matkaliitto. Anna meille vielä se rohkeus lähteä rohkeasti liikkeelle. Tänä päivänä me nähdään, että moraalittomat arvot, jopa sateenkaari-ideologia koitetaan ajaa sisälle vapaisiin seurakuntiin, vapaiden suuntien seurakuntiin, mutta kukaan ei uskalla saarnata tätäkään ideologiaa vastaan. Ja kuitenkin se on selkeästi vastoin Jumalan sanaa. Muista, että Joonan saarna kansalle oli, tuomio on tulossa, jos te ette tee parannusta. Ja siihen tulee Niiniveen keskellä voimallinen herätyksen aika. Todellisessa herätyksessä saarnataan pyhää elämää. Tämän päivän seurakunta on unohtanut sen, mitä se on ja kuka se on. Tämän päivän seurakunta, se on Kristuksen morsian. Morsian, joka on kutsuttu elämään pyhää elämää. Elämää, jossa erottaudutaan tämän maailman menosta. Siellä kartetaan syntiä ja halutaan elää Jumalalle mieluista elämää. Ystävät, mikä on se morsian, joka on jatkuvasti uskoton puolisolle? Ei se ole mikään morsian. Se on haureillinen portto. Ja samalla tavalla sinä ja minä ollaan tänä päivänä Kristuksen morsian. Ja meitä kutsutaan, ystävät, pyhään elämään. Ensimmäinen Pietarin kirje 1.14.16 sanoo, niin kuin kuuliaisten lasten tulee, älkää mukautuko niiden himojen mukaan, joissa te ennen elitte, tietämättömyyden aikana, vaan sen pyhän mukaan, joka on teidät kutsunut, ja tulkaa tekin kaikessa vaelluksessanne pyhiksi, sillä kirjoitettu on, olkaa pyhät, sillä minä olen pyhä. Et sä voi toisin sanoen uskovana elää minkälaista elämää tahansa. Et sä voi juopotella viikonloppuna kapakassa.
Et sä voi harjoittaa haureutta silloin, kun susta sille tuntuu. Et sä voi mennä aikuisviihdesivustolle silloin, kun susta tuntuu. Et sä voi olla pahaa puhumassa toisista ihmisistä silloin, kun susta hyvälle tuntuu. Et sä voi valehdella silloin, kun susta hyvälle tuntuu. Nämä on asioita, jotka on todella lähellä jokaisen meidän sydäntä. Jokaisen meidän sydäntä kiusaa himot ja halut. Mutta Jumala on luvannut antaa meille voimaa tämän kaiken keskellä. Hän haluaa antaa taisteluun armonsa kautta voimaa elää pyhää elämää. Joku sanoo ehkä, että eihän tuo ole mahdollista, mistä sä puhut. Kyllä se on, ystävät, mahdollista, sillä meissä asuu maailmankaikkeuden luoja. Jumala asuu pyhän henkensä kautta sun sydämessä. Sä et voi uskovanakaan elää anteeksi antamattomuudessa. Sä et voi ajatella, että mä en anna ikinä sille ihmiselle anteeksi. Sillä Jeesus sanoo, jos et sinä anna anteeksi sydämestesi, ei Jumalakaan anna sinulle anteeksi. Muista, että Jumalan armo, se on niin voimallista armoa, että se on kyllin vahva vapauttamaan ihminen synneistä, jos ihminen sitä todella haluaa. Meidän tehtävä on tänä päivänä halu hyljätä syntiä, elää pyhää elämää, jossa vanhan syntisen lihan himot ja halut pysyy ristiinnaulittuna Kristuksen kanssa. Tänään me puhutaan vapaassa kristillisyydessä, miten pitäisi suhtautua homoseksuaalisuuden harjoittajiin ja jotka sen kaltaisessa elämässä elää. Mä oon sitä mieltä, että ihminen, joka on uskossa, hän voi joutua kilvoittelemaan tämän asian kanssa, mutta Jumala antaa voimaa elää hänelle pyhää elämää, että hän ei lankea tähän syntiin. Jokainen ihminen näistäkin, oli sitten minkälainen tausta tahansa, on pelastamisen arvoinen. Ja jokaista ihmistä, tekee hän mitä syntiä tahansa, hänet kutsutaan Jeesuksen seurassa elämään pyhää elämää. Joku voi sanoa, että no en mä ole saanut voimaa alkoholismiin. Kysymys on tänään siitä, oletko sä todella ollut valmis tekemään parannuksen? Oletko sä ollut valmis inhoamaan tätä syntiä? Jos olet, niin uskon, että Jumala haluaa antaa voimaa. Jos ei ole vielä antanut, mene rukouspalvelusta rukouspalveluun, pyydä esirukousta, että Jumalan voima saisi tulla sen päätöksen ylle, että sä vapaudut tästä asiasta. Ollaanko me, ystävät, niitä, jotka tekevät aina kokouksessa parannusta? Mutta heti, kun me lähdemme pois, jatkamme samojen synnillisten himojen ja halujen toteuttamista. Muista, että Jumala on ihan yhtä todellinen arjessa kuin tänään tässä hetkessä, kun me ollaan Jumalan sana äärellä. Muista, että Jumala tietää sinun ja minun ajatukset joka hetki. Hän näkee sinut ja minut joka hetki, mitä me näillä silmillä katsomme. Hän tietää, mitä me sydämessämme ajattelemme toisista ihmisistä. Hän tietää, jos me himoitsemme jotakin. Hän on paljon todellisempi vielä arjen keskellä kuin juuri tässä hetkessä. Todellisessa herätyksessä, jossa Jumalan henki saa toimia, siellä kohdataan syntisten ainoa turva. Siellä kohdataan Kristus. Sillä kun pyhä henki toimii, pyhä henki haluaa aina johdattaa ihmiset Kristuksen luokse. Eräs hengellisen työn tekijä sanoi, että kun herätyksen ilmapiiri laskeutui seurakunnan ylle, he tunsivat tuskaa synneistään ja tahtoivat tulla Jeesuksen tykö armahdettavaksi. Muistatko, kun Pietari saarnaa ensimmäistä helluntaisaarnaa, voimakas saarna parannuksesta, voimakas saarna siitä, että te olitte tappaneet Kristuksen. Ja kuulijakunta kokee pyhän hengen valaisussa todella suuren piston sydämessä ja he kysyy Pietarilta, mitä meidän pitää tehdä. Ja niin Pietari johdattaa heidät Jumalan armoon sisälle tuossa hetkessä. Ystävät, herätyksessä kaikki tähtää Kristukseen. Synnin tunto, vaikka se on äärimmäisen tärkeä elementti, se on kuitenkin vain keino, ei lopullinen päämäärä. Kenenkään ei pitäisi saarnata parannusta, ei lakia, ei tuomioita ilkeydestä, vaan rakkaudesta iankaikkisia ihmissieluja kohtaan. Ajattele, että me voidaan olla omasta mielestämme rakkaudellisia, että me ei puututa ihmisten synteihin. Mutta ajattele, että se ihminen voi palaa eräänä päivänä iankaikkisesti helvetin tulijärvessä. Sen tähden, että me ajateltiin, että on rakkautta olla hiljaa. Kun rakkautta pitäisi olla se, että me varoitetaan ihmisiä synnin harjoittamisesta. Me joudumme joskus jopa nuhtelemaan ihmisiä, ei raamatulla päähän lyöden,
vaan nuhtelemme rakkaudesta ihmisiä. Siitä, että älä leiki synnin kanssa, se vie sut hengelliseen pimeyteen. Älä leiki synnin kanssa, sillä se saattaa kerran kadottaa sut iankaikkiseen kadotukseen. Me varoitamme rakkaudesta ihmisiä. Me varoitamme sen tähden, sillä me rakastamme jokaista ihmistä sillä Kristuksen rakkaudella, jonka Pyhä Henki on antanut meidän sydämeen. Sillä me haluttaisiin nähdä, että jokainen ihminen saisi astua pimeydestä valkeuteen ja tulla Jumalan valtakunnan puolelle. Meidän pitäisi puhua näistä asioista, koska meillä on hätä siitä, missä ihmiset viettää iankaikkisuuden. Ketään ihmistä ei pelasta hyvät teot, siisti tai asiallinen elämä. Heidät pelastaa ainoastaan Kristus. Ja sen tähden herätyksen voimahahmo on Kristus. Tuo Jeesus, joka Kolkatalla vuodatti verensä, jonka kautta meille tarjotaan syntien anteeksiantoa jokaiselle parannusta tekevälle ihmiselle. Jokainen ihminen, joka on valmis tekemään parannuksen syntielämästä, kääntymään synnistä pois, hylkäämään synnin, sille julistetaan anteeksiantoa Kristuksen veren kautta. Ja ystävät, vieläkin tänä päivänä anteeksiantoon on vain yksi tie, ja se on parannuksen tie, jonka kautta tullaan Jeesuksen luokse. Kerran Jeesuksen luokse tuli ihmisiä, jotka kyseli, oliko ne Galileassa olleet ihmiset huonompia, pahempia, kun heille tapahtui määrättyjä asioita. Jeesus sanoi, ei ne ollut. Jos te ette tee parannusta, te kaikki hukutte. Nämä samat kysyivät, että no miten kun torni Siiloassa kaatui, oliko he pahempia? Ei ollut. Samalla tavalla, jos te ette tee parannusta, te kuolette. Apostolit 3.19.20 sanoo, tehkää siis parannus ja kääntykää, että teidän syntinne pyyhittäisiin pois, että virvoituksen ajat tulisivat Herran kasvoista ja hän lähettäisi hänet, joka on teille edeltä määrätty, Kristuksen Jeesuksen. Ystävät, me ollaan ajassa, jossa kohta on kysymysmerkki, saako Raamattua enää siteerata julkisesti? Saako Raamatusta nostaa asioita esille, mitkä on syntiä edelleen Jumalan kasvojen edessä? Me voidaan olla menossa vielä paljon pimeämpää aikaa, mutta meidän pitää Jumalan seurakuntana nousta sille paikalle pyytämään, että Jumala saisi vielä armossaan uudistaa Suomen hengellisen kenttää. Ei ole väliä yhtään missä kirkkokunnassa, missä herätysliikkeessä kukakin on, vaan me tarvitaan kipeästi Jumalan Pyhän Hengen uudistusta. Kaikki muut, mitä tapahtuu herätyksen keskellä, on sitten joko plussaa tai miinusta, mutta nämä elementit, eli siellä on voimakkaasti esillä se, että ihmisiä tulee synnin tuntoon, kaikkein keskeisin asia siellä. Herätyksen keskellä saarnataan syntiä ja puhutaan tulevasta tuomiosta. Siellä saarnataan uskoville uutta elämää Kristuksessa, jossa heitä kutsutaan elämään pyhää elämää. Siellä tarjotaan Jumalan armon kautta voimaa siihen pyhään elämään. Ja neljäntenä asiana todellisen herätyksen keskellä ihmiset kohtaa syntisen ainoan turvan, Kristuksen. Ja kun ihmiset pääsee osalliseksi tästä herätyksestä, niin siitä seuraa määrättyjä asioita. Ihmiset rakastuu Jeesukseen. Kun ihminen ymmärtää Pyhän Hengen valossa, mistä ja miltä minut on pelastettu, se synnyttää vastarakkauden pelastajaa kohtaan. Kerrotaan, kuinka erässä talossa syttyi kerran tulipalo. Tulipalon keskeltä äiti sai pelastettua rakkaa lapsensa. Vuodet kuluivat ja tämä pieni poika kasvoi vähän vanhemmaksi, mutta hän alkoi häpeämään äitinsä palaneita kasvoja kaiken keskellä. Hän kaikin keinoin vältteli sitä, ettei liikkuisi yhdessä äitinsä kanssa, sillä nuo kasvot olivat hänen mielestään niin rumat. Eräänä päivänä hän kysyi äitiltä, että äiti, miksi sun kasvot on tuon näköiset? Ja äiti alkoi kertomaan, että kun sinä olit pieni ja meidän kodissa syttyi tulipalo, ja kun tulin pelastamaan sinua, niin minun kasvoni paloivat. Nämä palovammat on seurausta siitä kaikesta. Tälle pojalle syntyi syvä kiitollisuus ja rakkaus äidin palaneita kasvoja kohtaan. Ne oli pojan mielestä maailman kauneimmat kasvot, sillä ne olivat hänen elämänsä hinta. Sen tähden minä sanon sinulle, tämän paljon synnit ovat anteeksi annetut. Hänhän näet rakasti paljon, mutta jolle vähän anteeksi annetaan, se rakastaa vähän.
On sanottu, että ihmisten suurempi innostuminen hengellisistä asioista ei ansaitse nimitystä herätys, ellei siihen samalla liity oman tunnon herkistymistä ja hengen syvää nöyrtymistä ja murtumista Jumalan kasvojen edessä. Todellisen herätyksen keskellä uskovista tulee syntiä karttavia ihmisiä. Ootko nähnyt ihmisiä, joka tulee ihan oikeasti uskoon, uudesti syntyy? Niin ihminen tekee kaikkensa, ettei se vaan tekisi syntiä. Monet nimittää näitä juuri uskoon tulleita jopa lakihenkisiksi sen tähden, että heillä on vilpitön halu elää synnistä vapaata elämää. Muistat ehkä apostolien tekojen luvussa 19. Kerrotaan Efesoksen herätyksestä. Se oli todellista herätystä, sillä parannuksesta seurasi myöskin konkreettisia tekoja. Monet lähti tunnustamaan tekojansa, osa poltti noita kirjansa, kun Jumalan armo oli saanut koskettaa heitä. Muista, että Jumalan kansa on kutsuttu elämään pyhää elämää. Voisi sanoa, että pyhä elämä on jollain tavalla verrannollinen Jumalan voimaa. Niin paljon kuin voimaa, niin paljon pyhyyttä, vähän pyhyyttä, vähän voimaa. Paljon voimaa, paljon pyhyyttä. Ja nyt ei ole missään tapauksessa kyse itsensä kaivelusta, vaan se, että jos sä tiedät eläväsi tietoisessa synnissä, et sä voi saada Jumalalta voimaa. Mutta jos sä elät vilpittömästi pyhää elämää, haluat karttaa syntiä, pyydät Jumalan armoa pitämään sinut kaidalla tiellä vapaana synnistä, saat kokea Jumalan voimaa kaiken taistelun keskellä. Todellisen herätyksen keskellä ihmiset rakastaa Raamattua yli kaiken. Voisi sanoa tällä tavalla, että todellinen uudistuminen on aina Raamattu rakkaaksi uudistumista. Ei se ole fanaattisuutta, vaan se on rakkautta Kristusta kohtaan. Ja ihminen, joka rakastuu Raamattuun, ei ole fanaattinen siitä, jos sanotaan, että avoliitossa eläminen on syntiä. Eikä sekään ole fanaattisuutta, jos sanotaan, että viha veljeä vastaan tai anteeksi antamattomuus jotain toista ihmistä kohtaan on syntiä, sillä niin on kirjoitettu. Se, että me siteerataan Raamattua, kun Raamattu puhuu jostain asiasta syntinä, niin ei se ole fanaattisuutta, vaan se on rakkautta Kristusta kohtaan. Samalla tavalla, kun sä käyt ostaa hiusten kuivaajan, niin sä käytät sitä hiusten kuivaajaa niiden ohjeiden mukaan. Mieletönhän olisi se ihminen, joka ottaisi hiusten kuivaaja ja meni suihkuun kuivattelemaan hiuksia. Se todennäköisesti kuolisi siihen, koska se toimisi vastoin ohjeita. Samalla tavalla Jumalan sana raamittaa meille ohjeet uuteen elämään. Jos me kompuroidaan, jos me kaadutaan, me saadaan nousta ja tehdä parannusta. Todellinen herätys on aina Raamattu rakkaaksi herätystä. Siellä ei lasketa sanaan rimaa, vaan tunnustetaan se, että en pysty siihen ja tarvitsen apua, jos kompuroidaan. Myöskin todellisen herätyksen keskellä ihmiset innostuvat voittamaan toisia ihmisiä Jeesukselle. Kun puhutaan herätyksestä, niin todellisesta herätyksestä seuraa se, että ihmiset saa kokea tuskaa hukkuvista ihmissieluista. Opetuslapsien piti pysähtyä helluntaina odottamaan, että tämä herätyksen henki, eli pyhä henki, lankesi Jerusalemin ylle. Ja sen jälkeen, kun henki vuodatettiin, opetuslapset lähti liikkeelle rakkaudesta ihmissieluja kohtaan. He olivat valmiit uhraamaan jopa ja uhmaamaan kuolemaa Kristuksen nimen tähden. Ruoska, vaino, pilkka, pahat puheet ei millään tavalla estänyt heitä. Päinvastoin, kaikki nämä vastoinkäymiset oli ikään kuin bensaa siihen tuleen, joka paloi heidän sydämessä. Voinko olla hiljaa, jos Jeesus laskee henkensä minun elämäni ylle? Jos tiedän, että tuhannet, miljoonat ihmiset vaeltaa tänään kohti helvettiä ilman Kristusta. Mitä minä voin tehdä sinun hyväksesi, Jeesus? Markus 5:20 sanoo, niin hän lähti ja rupesi Dekapolin alueella julistamaan, kuinka suuria tekoja Jeesus oli hänelle tehnyt, ja kaikki ihmettelivät. Todellisesta herätyksestä viimeisenä asiana seuraa, monet itseään uskovana pitävät loukkaantuvat. Johanneksen evankeliumi 6:66-67.
Tämän tähden monet hänen opetuslapsistaan vetäytyivät pois, eivätkä enää vaeltaneet hänen kanssansa. Niin Jeesus sanoi niille 12, tahdotteko tekin mennä pois? Ehkä monet ajatteli, että Jeesus, eihän tämän kaltaista pitänyt olla. Saat Jeesus paljon tiukempi, mitä me oltiin oikeasti totuttu sut tuntemaan. Meidänhän piti vaan puhua siitä rakkaudesta, siitä armosta, jota vuosikymmeniä on saarnattu. Nythän me puhutaan täysin toisista asioista. Jeesus voi vaatia tämmöistä, että meidän pitäisi elää puhdasta elämää. Läpi historia, ystävät, kun Jumala on ilmestynyt, niin Jumala on ilmestynyt aina täysin toisella tavalla kuin valtavirta on sitä odottanut. Oli monia historian liikehdintöjä jo Raamatun aikaa, jossa niin sanottu Jumalan kansa jäi pois Jumalan liikehdinnästä, jonka Jumala antoi, koska se ei tullut niiden periaatteiden kautta, mitä he olisivat halunneet. Ja niin kuin sanoin, monet tulee loukkaantumaan tulevina päivinä siihen, jos Herra antaa paikallisia liikehdintöjä, jotka perustuu Jumalan pyhyyden ilmestymiseen. Siihen ilmestymiseen, jossa pyhä pyhittyy ja saastainen saastuu. Sillä kun Jumala antaa herätyksen, Jumala tulee kaivelemaan minun sydäntä. Jumala tulee kaivelemaan sinun sydäntä. Ja hän haluaa sinun ja minun kohdalla totuutta salatuimpaan saakka. Mun rukoukseni on, ystävät, ollut näiden päivien aikana. Voi Jumala, jospa sinä voisit minut uudistaa. Anna Jumala sun työ lähteä minun elämästä, tunne ja tutki minun sydäntä, että jos siellä on pois pantavaa, Jumala, minä haluan kokea jotain samaa, mitä Jesaja sai kokea. Herra, mä en halua loukkaantua sinuun. Vaikka sä tulisit kuinka lähelle, vaikka sä paljastaisit minkälaisia asioita, niin Jeesus, mä haluan laittaa pois ja kokea, kuinka vielä pyhä henki uudistaa tänäkin päivänä. Älä sinä, ystävä, kuulu niihin joukkoon, jotka loukkaantuu Jeesukseen. Oletko sinä herätyksen tukos vai herätyksen kanava? Et voi olla molempia. Oletko valmis siihen, että Jumala saa tehdä tänään läpileikkauksen sun sisäisessä maailmassa? Tulla lähelle sinua, laittaa valot päälle, nostaa esiin asioita, jotka ehkä sun elämässä on asioita, jotka ei kuulu Jumalan lapselle. Jos olet valmis siihen läpileikkaukseen, jonka Jesaja sai kokea, silloin susta voi tulla herätyksen kanava. Sun kautta virtaa Jumalan elämä tälle maailmalle. Sä et voi olla hiljaa tämän maailman keskellä. Sulla tulee rukoustuska suomalaisista, maailmassa elävistä, kaikista ihmisistä. Ja sun ainut rukous on se, Jumala, mitä minä voisin tehdä, että yksi ihminen saisi kuulla evankeliumia.